Kun rasistia yhdyttää somessa, miten siihen pitää reagoida? Tällaisena ironiaan taipuvaisena ihmisenä, mulla yleensä ensimmäinen idea on se, että veistelenpä jotain rasistin kustannuksella. Olenhan parempi ja fiksumpi, voin laittaa jotain nokkelaa. Jos maltan hetken, saatan ohittaa öyhötyksen. Ja yleensä se on fiksumpaa. Kristittynä ja ihmisenä mulle pitäisi olla selvää se, että ei kannata toimia rasistisesti. Käykö niin, että minä asetan itseni rasistin yläpuolelle oman kuvitellun nokkeluuteni perusteella? Jumala on käyttänyt minun luomiseeni suunnilleen saman ajan kuin kenen tahansa luomiseen. Mä en oo yläpuolella. Olen samalla puolella, koska oikeasti ei ole mitään puolia. Pietari kirjoittaa, sillä se, joka tahtoo rakastaa elämää ja haluaa nähdä hyviä päiviä, hillitköön kielensä pahoista sanoista ja huulensa valhetta puhumasta. Kääntyköön hän pois pahasta ja tehköön hyvää. Etsiköön rauhaa ja pyrkiköön siihen.